Tapaamme lisää Suomen sisulaisia päivällisen merkeissä. Ajatuksena on puhua mistäpä muusta kuin maahanmuutosta. Ollaan egyptiläisessä Vivi-pizzeriassa. Sanokaa nyt, jos vierekkäin on egyptiläinen pizzeria ja suomalainen pizzeria, niin kumpaan menet? Minä käyn kotiani lähellä olevassa kotipizzassa, jonka omistaa kyllä ulkomaalainen henkilö, että sekä että. Minusta huolestuttavaa maahanmuutossa on nimenomaan se kaava, jolla muslimiväestöjen integroituminen on epäonnistunut kaikkialla Euroopassa, missä sitä on yritetty. Ja on melkoisen naivia optimismia ajatella ilman mitään varsinaisia perusteluja, että me onnistuttaisiin Suomessa siinä, missä kaikki muut ovat epäonnistuneet. Että tavallaan joku lääke pitäisi löytää radikalisoitumisen ehkäisemiseksi. Jos haluaa tavallaan liberalisoida islamia, niin pitää kieltää maahanmuutto kokonaan. Joo. Jos tämä niin kärjistetään äärimmilleen. Minusta tavallaan suurin ja paras toivo siitä, että islaminusko ei kehity näiden äärimuotojen suuntaan, vaan niin kuin maltillisempaan suuntaan ja tavallaan löydetään jonkinlaista kohtaamispintaa länsimaisten yhteiskuntien ja islamin välillä, niin on nimenomaan siinä, että me pyritään käymään jonkinlaista niin kuin avointa ja dialogia näissä länsimaisissa yhteiskunnissa islaminuskoisten ryhmien kanssa. Mikäli nämä yhteisöt ei pääse osallistumaan näiden omien uskonnon tai kulttuurin heille asettamia rajoitusten vuoksi yhteiskunnan toimintaan, he syrjäytyvät taloudellisesti. He syrjäytyvät taloudellisesti, mikä katkeroittaa heidät valtaväestöä kohtaan, koska he uskovat, että kyseessä on siis syrjintä. Tällainen marginaaliin ajaminen. Ja tätä käsitystä varmasti voimistaa se, että me on otettu tällainen anteeksipyytelyn linja länsimaissa. Me pystytään näkemään ikään kuin paha vain itsessään. Me pyydetään anteeksi muslimiyhteisön epäonnistumista heiltä. Mikä on sinun resepti, miten tästä päästään eroon tästä tällaisesta kaukokuvasta? Siis ongelmahan on humanitaarinen maahanmuutto, jolla me lännessä ostetaan itsellemme hyvää omatuntoa. Että sehän ei oikeasti ratkaise maailman ongelmia eikä sanottavasti edes helpota niitä. Ja se on yksiselitteisen haitallista vastaanottaville yhteisöille. Entä niiden ihmisten tilannetta, jotka hakee turvapaikkaa? No ajatellaanpa nyt sitä, että me haetaan jostain Turkista vaikka pakolaisleiriltä kiintiöpakolaisia 100 tai 200 kappaletta. Suomen valtio käytti viime vuonna lähes 80 miljoonaa euroa sen pienen turvapaikanhakijan määrän aiheuttamiin välittömiin kuluihin. Perustelu on se, että olot leireillä on kurjat. Mutta miten paljon enemmän me voitaisiin auttaa ihmisiä sijoittamalla nämäkin rahat paikan päällä leirien olojen parantamiseen, koska sinne kuitenkin jää 99% niistä ihmistä, jotka siellä ovat. Kertokaa, miten tällaiset skinheadien tyyppiset liikkeet ja äärinationalismi voivat pois Suomesta? Mun mielestä mä en näe tämmöistä ongelmaa tällä hetkellä, että enemmänkin mä oon huolissani näiden muslimien antisemitismistä Euroopassa, heidän radikalismista. Esimerkiksi kunniamurhat tulee mieleen. Eihän niitä Suomessa ole kyllä esiintynyt. Se on tietysti ajan kysymys. No, se on siis aivan varmasti esiintyy kyllä. Et esimerkiksi Britanniassa niitä arvellaan tapahtuvan yli 100 vuodessa. Kaikkihan ei ole ilmikään. Mun mielestä tämä on kiinnostavaa. Ei ajatella, että skinheadit ei ole ongelma, mutta kunniamurhat on ongelma Suomessa. Tässä nyt luodaan niin kuin aika rankkoja mielikuvia esimerkiksi suomalaisista islamilaisista yhteisöistä, joita mun on vaan niin kuin aika vaikea ymmärtää. Miten te näette esimerkiksi kristityistä maista tulevan maahanmuuton Suomeen? Sanotaan, että en mä nyt välttämättä haluaisi nähdä vaikka 100 000 konservatiivista puolalaista katolilaista Suomessa. Ihan siitä huolimatta, että mä siis pidän Puolassa hyvin paljon käynyt pari kertaa, että näin poispäin, mutta siinä on volyymi ja sitten, että kyllähän meillä arvovalvaka silti on ihan perussuomalaisessa puoluejohtajakin ihan hyvin pärjää sinun kanssa. Se on totta kai, mutta siinähän on taas sitten se ero, että niin yksi on yksi ja näin poispäin. Eli jos Suomeen nyt yhtäkkiä syntyisi 100 000 Timo Soinia, niin meillä olisi ongelma. No, epäreilu kysymys. Ihan valkoista pizzaa, eikö vaan? Minun mielestä oli ihan hyvää pizzaa. Ja Suomen sisulaisetkin oli aika hyviä. Heiltä
Sitten muutama kärkevä kommenttikin.